Huomenta kaikille. Eli tänään meidän aiheena on kunnioittava kohtaaminen verkkoympäristöissä, kohtaaminen ja turvallisen vuorovaikutustilan luominen. Mä olen Susi Nousiainen, olen tutkija ja yhdenvertaisuuskouluttaja, ja Elina, joka laittoi justiinsa kameran kiinni, ehkä on Elina Tapio. Hän on Raami Kehittämispalvelut Oyn yrittäjä. Mennään suoraan asiaan. Meidän tavoitteena tänään on aluksi käydä läpi yhdenvertaisen turvallisen tilan yleisiä piirteitä ja periaatteita, sitten verkkoympäristöissä kohtaamisen erityispiirteitä ja haasteita, konkreettisia esimerkkejä ja nostoja, mitä käytännössä voidaan tehdä, ja nämä näkökulmat nousee meidän omista taustoista sekä keskusteluissa nousseista itsellemme ajankohtaisista kysymyksistä. Ensin me voitaisiin miettiä ihan tilaa. Me voidaan miettiä, kenelle tilat on suunniteltu. Jos me ajatellaan vaikka toimintaa tai ihan jotain fyysistä tilaa tai verkkotilaa, niin jokaisella tilalla on joku kohderyhmä. Se voi olla joko sovittu, jos minä alan suunnitella vaikka nuorille suunnattua toimintaa, niin mä ajattelen, että kohderyhmä on nuoret. Tai sitten se voi olla laajempia normeja vastaava sellainen, että jos mä ajattelen vaikka, että kohderyhmä on nuoret, niin sitten mun alitajuiset ajatukset siitä, että ketä siihen ryhmään nuoret kuuluu, niin vaikuttaa siihen, että minkälaista tilaa mä alan suunnitella heille. Ja ihmiset ovat keskenään hyvin monella tavalla moninaisia, kuten tiedämme, joten kaikki voi olla vähän hankala kohderyhmä siksi, että meillä on hyvin erilaisia tarpeita. Esimerkkinä voisi olla, että miten suunnitella kaikille sopiva neuvola. Neuvolan esimerkissä voisi ajatella heti, että neuvolaan tulee vanhemmat ja lapsi. Perheessä on varmasti äiti ja sitten siellä on isä ja sitten on vauva tai sitten vauva on tulossa. Mutta kun me mietitään pidemmälle, niin me tajutaan, että hetkinen, eihän kaikissa perheissä välttämättä ole äiti ja isä. Voi olla vaikka äiti ja äiti tai voi olla joku yksinään oleva aikuinen odottaa lasta. Tai kaikenlaisia muita asioita voi olla. Eli sitten meidän kannattaa sillä tavalla moninaistaa sitä meidän, että mimmon ajattelua, että minkälainen hyvä neuvola olisi. Jos me suunnitellaan kaikille sopivaa pankin verkkoneuvontaa, niin siinä voisi tulla semmoisia haasteita liittyen teknologian käyttöön, siihen, että miten saadaan tietoa, minkälaiset verkkoyhteydet on ja kaikkiin tällaisiin digitaalisiin saavutettavuuden asioihin liittyen. Ja yleisesti yhdenvertaisuutta voi lisätä pohtimalla kohderyhmän tarpeita. Ja samalla on hyvä muistaa, että yhdenvertaisuutta voi lisätä kohderyhmän monipuolistaminen, vaikka siinä neuvola-esimerkissä monipuolistetaan kohderyhmää, kun mietitään, että selvä, meillä on monenlaisia perheitä, mitäs kaikkia perheitä meillä nyt onkaan, jotka tarvitsee neuvolan palveluita. Mutta yhdenvertaisuutta voi lisätä myös kohderyhmän tiivistäminen. Esimerkiksi jos mä järjestäisin liikuntavuoron pelkästään musliminaisille, niin se saattaisi olla semmoinen asia, joka lisäisi yhdenvertaisuutta, koska se kohderyhmä ei välttämättä tulisi kaikkien yhteiselle liikuntavuorolle. Ja sitten mä saisin heidät mukaan liikkumaan, kun mä järjestäisin heille oman. Eli sitä kannattaa miettiä, että mikä tilan kohderyhmä milloinkin on. Mennään seuraavaan diaan. Mulla on kokemusta yhdenvertaisuuskoulutuksista eri teemoilla. Ja monesti mä olen kysynyt osallistavissa koulutuksissa kysymyksen, että mitä sinä tarvitset voidaksesi osallistua parhaasi mukaan. Mä olen tähän diaan kerännyt ruutukaappauksena
muistilappuja, mitä ollaan kirjoitettu, siis mitä koulutuksien osallistujat on kirjoittaneet. Ja tässä oleellista on huomata, mä luen kohta nämä ääneen, oleellista on huomata se, että kun ihmisiltä kysytään, mitä sinä tarvitset voidaksesi osallistua parhaasi mukaan, niin osalla on hyvin yleisiä kaikille sopivia tarpeita, ja sitten osalla on sellaisia erityisiä tarpeita, jotka liittyy johonkin tiettyyn asiaan. Täällä on ystävällinen ilmapiiri, ei pönötystä, vaan rento meininki, puheenvuoroja jaetaan reilusti, tervehtiminen, huomatuksi tuleminen, tunne siitä, että olen hyväksytty sen näköisenä kuin olen. Kaikki ovat samanarvoisia, ketään ei syrjitä, voit puhua omalla kielellä, ei tarvitse käyttää kirjakieltä. Keskustellaan aiheesta, silloin asia etenee. Tietoa aikataulusta ja sisällöstä, kuunnellaan jokaisen puheenvuoro loppuun, tilaa olla oma itseni, ei suunnata yllättäviä kysymyksiä kenellekään suoraan, rentoa yhdessäoloa, avoimuutta, tasavertaisuutta, sukupuolen moninaisuuden huomioon ottaminen ja yhteiset säännöt kielenkäyttöön liittyen, hyvä tahto, empatia, reilua puheenvuorojen jakamista, aito kuuntelu ja vuorovaikutus, luottamus siihen, ettei kuule misogynistä tai muuten jotain ihmisryhmää tai vähemmistöä loukkaavia vitsejä tai kommentteja. Ei tarvitse tuntea epävarmuutta kysyä jotain, jos jotain asiaa ei tiedä tai ymmärrä. Okei, näissä esimerkkeissä näkyy, että osa ihmisten osallistumisen tarpeista on hyvin yleisiä, vaikka se, että kun sä tuut johonkin, tervehditäänkö sua? Saatko sä olla oma itsesi? Onko kuuntelemista? Onko hyvää tahtoa toisia kohtaan ja empatiaa? Ja sitten osa saattaa olla sellaisia enemmän erityistarpeita, vaikka joku tarvitsee että sukupuolen moninaisuus otetaan huomioon. Jollekin on tosi tärkeä, no varmasti aika monelle on aika tärkeää, ettei vaikka ihmisryhmiä koskevia vitsejä tai jotain haukkumasanoja käytä. Ja sitten voi olla muitakin tollaisia, mutta että näitä on vähän kahden tasoisia tarpeita, niitä yhteisiä ja sitten erityisempiä. Mennään seuraavaan. Joo, ja minä kysyin viittomakielisiltä henkilöiltä sitten, että samaan kysymyksen, että millainen turvallinen tila on viittomakielisen näkökulmasta ja millaisessa ihmisten muodostamassa ympäristössä, oli se sitten etänä tai paikan päällä, voi osallistua parhaalla mahdollisella tavalla. Ja yksi heistä vastasi näin, kirjoitin sen tähän, että turvallinen tila on sitä, että saa yhteyden suoraan ihmisiin. Ihmiset ovat valmiita tekemään töitä sen eteen, että yhteys syntyy. Eli usein tapahtuu niin, että, ja tämä on valitettavan tuttua kuuroille viittomakielisille, että vuorovaikutustilanteessa puhutaan henkilön itsensä ohi, eli osoitetaan keskustelussa huomio esimerkiksi viittomakielen tulkkiin. Tai jos tulkkia ei ole saatavilla, niin kieltäydytään sitä kommunikoinnista, eli nostetaan niin sanotusti kädet ilmaan ja luovutetaan. Ja tämän vastanneen henkilön mukaan erityisen tärkeää on se, että pyrkii kommunikoimaan. Ei tarkoita sitä, että pitäisi osata viittoa, vaan että pyrkii luomaan yhteyden niillä keinoilla, mitä on, esimerkiksi kirjoittamalla. Joten tämä vastaus tuo tosi hyvin esille sen, että kommunikointi on jo se turvallisen tilan perusedellytys. Ja tätä on hyvä kyllä miettiä muiden ihmisten näkökulmasta, sillä tuskin tämä koskee pelkästään viittomakielisiä, vaan muissakin tilanteissa ihmisen toimijuus sellaisena kommunikoivana henkilönä voi tulla helposti kyseenalaistetusti monesta eri syystä. Esimerkiksi ikä voi olla syy molemmista iän päästä nuoruuden tai iäkkyyden vuoksi, että ohitetaan eikä kohdata sitä ihmistä suoraan eikä kommunikoida hänelle. Sitten me voitaisiin puhua turvallisemmista tiloista ja muista pelisäännöistä, koska nyt erityisesti nämä turvallisemman tilan periaatteet on otettu käyttöön monissa paikoissa, esimerkiksi nuorisoharrastustiloissa, mutta myös yhdistyksissä ja muissa paikoissa.
Mitä se käytännössä tarkoittaa? No sitä, että joku tila määritellään turvallisemmaksi yhteisten pelisääntöjen avulla. Kannattaa huomioida, että vaikka tämä turvallisemman tilan sääntöjen konsepti on nyt tosi paljon pinnalla, niin yhteiset pelisäännöt ei tietenkään ole mikään uusi juttu, vaan meillä on kaikenlaisia reilun pelin sääntöjä. Meillä on syrjinnästä vapaa-alue, konsepti. Meillä on vaikka nuorisotiloilla pelisääntöjä, monenlaisia pelisääntöjä ollaan tehty iät ja ajat. Ehkä se, että minkä takia jotain pelisääntöjä on hyvä olla, niin niiden kautta osallistujat sitoutuu pitämään huolta yhdessä tilan turvallisuudesta. Ja ehkä tässä toki fyysinen turvallisuus myös, mutta ehkä erityistä on se, että huomioidaan psykologinen ja sosiaalinen turvallisuus osallistumisen edellytyksenä. Ja ihmisten eri vähemmistölokeroiden huomioiminen entistä paremmin voi olla tosi oleellista, koska sitten siihen saattaa liittyä juurikin noita erityisiä tarpeita sille, että miten pystyy osallistumaan. Mennään seuraavaan diaan. Jos me mietitään turvallisemman tilan periaatteita tai pelisääntöjä työkaluna, tämä on nyt riippumatta siitä, että mikä nimi niillä pelisäännöillä kenelläkin on, koska se kannattaa myös miettiä sen oman kontekstin mukaan, että mikä se meidän pelisäännöt, että miten ne tehdään ja mikä se on. Mutta hyvin viestityt pelisäännöt madaltaa osallistumisen kynnystä niille, jotka on epävarmoja psykologisesta turvallisuudesta. Tiedän esimerkkejä esimerkiksi just tuolta nuorisopuolelta, että kun on tullut pelisäännöt, joissa on sanottu, että meillä ei haluta rasistista kielenkäyttöä ja siihen puututaan, niin sitten tiettyihin vähemmistöryhmiin kuuluvia nuoria onkin alkanut olla enemmän siellä, että he on tarvinnut kynnyksen madaltamiseksi sen, että sanotaan erikseen, että heillä on turvallista olla täällä. Hyvin viestityt pelisäännöt voi antaa vetäjälle luvan puuttua tilanteisiin. Mä nyt käytän tätä nuorisotilaesimerkkiä koko ajan, mutta voitte miettiä sitten oman kontekstin kautta. Jos mulla olisi vaikka se nuorisotila ja mä kuulisin jotain vaikka niin kuin tosi seksististä vitsailua siellä, niin mun olisi helppo mennä sanomaan, että hei, muistattehan me tuommoinen läpänheitto kuuluu. Ja toisaalta, kun ne pelitapuistujen näkökulmasta, eli joku uskaltaa tulla sanoa mulle, että hei, sinä aikuinen, kuka olet vastuussa tästä tilasta, huomaatko mitä nuo tekevät, että voisitko mennä puuttumaan siihen. Ja kuten tiedämme, se yhteisten pelisääntöjen toimiminen vaatii tietysti sen, että konfliktien käsittelyyn on resursseja. Eli sitten mulla pitää olla työaikaa ja osaamista siihen, että mä menen selvittelemään niitä tilanteita. Joo, mennään seuraavaan diaan. Ja vielä tätä voi miettiä, että onko kuitenkin vähän kahdenlaisia pelisääntöjä sen kautta, että minkä tasoisia ne on. Koska ensiksi meillä voi olla järjestäjän linjaamat raamit ja sen lisäksi voi olla osallistujien omat pelisäännöt. Järjestäjän linjaamat raamit voisi olla vaikka arvot ja periaatteet, kun me kirjoitetaan vaikka verkkosivuille, että me halutaan, että täällä on turvallista kaikille osallistua ja me voidaan miettiä, mitä ainakin pitää luvata, jotta ihmiset uskaltaa osallistua. Ja sitä voi just miettiä, ketä osallistuminen jännittää. Tarviiko vaikka jotain vähemmistöryhmiä mainita niin, että se madaltaa kynnystä heidän osallistumiselle. Tällaisia suuria linjoja ikään kuin, että nämä säännöt ainakin täällä pätevät. Ja sen lisäksi me voidaan tehdä osallistujien omat pelisäännöt, vaikka jos aloitetaan jotain ryhmätoimintaa, voidaan miettiä, että mitä me tarvitsemme, jotta voimme osallistua parhaamme mukaan ja kirjoittaa vaikka niitä ylös tai pitää sellainen pien työpaja tai kierros toiminnan alussa.
sillä ajatuksella, että mitä juuri meidän porukkamme tarvitsee, koska ne osallistavasti tehdyt pelisäännöt lisää myös motivaatiota huolehtia yhteisestä ilmapiiristä, ettei kaikki pelisäännöt olisi sellaisia, että ne tulee valmiina jostain ylhäältä päin, vaan että ihmiset itse tietää, mitä tarvitsee ja ottaa vastuuta siitä yhteisestä tilasta. Joo. Ok, eli seuraavaksi sitten keskitymme etänä tapahtuvien kohtaamisten erityispiirteisiin. Mitä tulisi huomioida, jotta nämä äsken ja aiemmin esitellyt yleisemmät asiat turvallisen tilan ja kunnioittavan kohtaamisen edistämiseksi niin tulisi sovelletuksi etäkohtaamisissa, eli esimerkiksi videovälitteisessä tapaamisessa. Nostan nyt esille ja tiivistän niitä ensimmäisen webinaariasioita. Ensimmäisen webinaari-aiheenahan oli vuorovaikutuksen moninaisten keinojen käyttö verkkokohtaamisissa. Eli haasteita. Verkossa tapahtuvissa kohtaamisissa on tyypillistä, että käytössä on monta tilaa. Esimerkiksi on yhteinen jaettu digitaalinen tila ja ollaan fyysisissä tiloissa kukin kotonansa tai työpaikallansa tai missä vaan. Ja sitten niitä verkkotilojakin voi olla useita. Voidaan olla esimerkiksi chatti ja sitten se videovälitteinen yhteys, mutta käytössä voi olla muitakin, esimerkiksi yhteisiä tekstidokumentteja, joita käytetään. Ja kun vuorovaikutus tapahtuu useissa tiloissa, niin vuorovaikutus jakautuu myös niihin tiloihin ja se voi jopa sirpaloitua ja se on haaste, koska on haastavaa havainnoida, että mihin se toinen osapuoli on orientoitunut. Ja sitten siitä seuraa sen, että kun on vaikea tietää, missä toisen huomio on tai missä sen tulisi olla, niin sen oman toiminnan, esimerkiksi puheenvuoron synkronointi tai ajoittaminen voi olla vaikeaa. Ja kuten ensimmäisessä webinaarissa tuli esille, niin ratkaisuna on se, että aktiivisesti luodaan ja pidetään yllä yhteistä vuorovaikutustilaa. Eli pidetään huoli, että ollaan samassa tilassa tai niissä tiloissa läsnä yhteisen tekemisen äärellä. Että jos huomio on yhtäkkiä vaikka minulla chatissa, niin voin pitää muutkin mukana siinä, että sanon vaikka, että katsonpa nyt tältä chatista, tänne on tullut tätä. Tai jos yhtäkkiä huomio on jonkun osallistujan ruudulla heiluvaan kissaan siinä pöydällä, niin senkin voi niin kuin sanoa, että nyt jäin katsomaan tuota, jotta henkilö tietää, missä mun huomio kulloinkin on. Käytännössä tämä siis tarkoittaa sellaista tiedostavaa toiminnan monitorointia, eli jonkinlaista havainnointia, että pitää lukea merkkejä muiden toiminnasta ja heidän orientoitumisestaan. Se on niin kuin varsinkin sitten meille, jotka ollaan vastuussa sen tilan, yhteisen vuorovaikutustilan luomisesta erityisesti, niin meidän kannattaa sitä huomioida ja olla herkkä niille kaikille merkeille, mistä me nähdään, että missä kenenkin huomio on. Tärkeää on myös toiminnan artikulointi, eli käytännössä esimerkiksi just sen kertomista, että missä oma huomio on tai mitä tekee. Esimerkiksi kertoo vaikka näin, että nyt tässä mä järjestelen omalla näytöllä eri ikkunoita niin, että teidän videokuvat ei peity. Tässä menee hetki, joten olisiko jollain tässä välissä kysyttävää. Tämä on tärkeää sen takia, että jos ihmiset näkee mun kuvan ja ne näkee, että mä on jotenkin, en ole tilassa läsnä ja en ole paikalla ja saattaa olla ilme reagoi siihen digitaaliseen näyttöön, mikä mulla on, niin se voi tulla tulkituksi niin kuin hänen kohtaamiseksi, vaikka se ei ole sitä, että mä saatan olla stressaantunut siitä mun näytön järjestämisestä enkä siitä hänen kohtaamisestaan. Eli sillä lailla pidetään huolta siitä puhetilan jakamisesta, että tiedetään, missä mennään. Kun ollaan useassa tilassa yhtä aikaa, emme aina oikein tiedä tosiaan, että missä kenenkin huomio on. Ja silloin puheenvuoron ottaminen ja tarjoaminen ja puheenvuoron pitäminen itsellä voi olla haastavaa. Et kun me ollaan fyysisessä ympäristössä yhtä aikaa, me hyödynnetään sitä, että me katsotaan niin kuin hoksataan toisen katseesta, kehon asennosta ja monesta muusta
jutusta, että mihin se oman kommentin voi ujuttaa ja milloin on hyvä aika mun tästä sanoa ja niin kuin saada itselle puheenvuoro. Niin siihen pitää sitten, kun ollaan useissa eri paikoissa ja ei voi niin siitä kehonkielestä ehkä päätellä, että milloin olisi hyvä sanoa oma ajatus, niin siihen tulee kiinnittää huomiota enemmän. Varsinkin puheenvuoro siihen, että antaa muille puheenvuoron ottamisen mahdollisuuksia. Etäkohtaamisten käytänteet ei ole hirveän vakiintuneita vielä, joten sen takia niitä pitää sanoa ja sopia erityisen tarkkaan, eikä vaan olettaa, että puheenvuoron ottaminen esimerkiksi laittamalla video päälle tai pistämällä virtuaalinen käsi pystyyn niin olisi selkeä tai miellyttävä tapa toimia. Mä törmään jatkuvasti siihen, että ihmiset dominoi erityisesti etäyhteyksissä sille, että ne pitää puheenvuoroa itsellään, eikä huomaa, että siellä olisi jossain toive päästä keskusteluun mukaan. Ja syynä on just se, että sitä puhetilan jakamiseen ei riittävästi kiinnitetä huomiota, eikä siihen ole välttämättä keinoja. Samoin silloin ensimmäisessä webinaarissa nostettiin esille ajatukset kommunikoinnin saavutettavuudesta, eli sillä on suora yhteys siihen osallistumisen mahdollisuuteen ja kohtaamisen mahdollisuuteen. Jotta me voidaan kohdata yhdenvertaisesti monenlaisia ihmisiä erilaisista taustoista, on hyvä ottaa huomiota siihen vuorovaikutuksen resurssien moninaisuuteen. Niitä käytiin eka webinaarissa läpi. Verkkoympäristössä tapahtuva vuorovaikutus ajautuu helposti tilanteeseen, jossa puhuttu tai kirjoitettu kieli dominoi. Ja sen takia tämä on tärkeää, koska ei tule kiinnittää huomiota tähän, koska jos itselle se puhuminen ja kuuntelu, lukeminen ja kirjoittaminen on se luonteva tapa, eikä rajoita omaa osallistumista, niin se voi kuitenkin aiheuttaa ymmärtämisen ongelmia ja epävarmuutta muille, ja se voi olla jopa syrjivää. Eli ei kaikki välttämättä kehtaa kirjoittaa chattiin, ei kehtaa ottaa puheenvuoroa koko laumalle ihmisiä niin kuin kamera päällä tai edes mikkikään päällä. Et näissä asioissa voi olla ihmisillä monenlaisia epävarmuuksia. Eli tärkeää on kommunikoinnin moninaisten tapojen tiedostaminen. Esimerkiksi onko siinä kohtaamisessa tilanne, jossa jonkun henkilön osallistumattomuus ehkä johtuukin siitä, että siellä kirjoitettu teksti niin jyrää koko ajan sen vuorovaikutuksen yli. Ja samalla sitten myös tulisi tunnistaa just tuollaisia tilanteita, että tiedostaa ja tunnistaa, että nyt se on tapahtumassa joku tietty. Ja sitten siihen reagointi, eli vuorovaikutuksen muotoilua sen mukaan, mitä on tunnistanut tapahtuvaksi. Se vuorovaikutuksen muotoilu meillä nousi yhteisessä keskustelussa niin, että sehän tarkoittaa kahta asiaa. Että se voi tarkoittaa sitä, että minä muokkaan omaa kommunikointia sopivaksi sille henkilölle tai niille henkilöille, joita kohtaa, mutta myös sen yhteisen vuorovaikutuksen muotoilua. Eli kun on mahdollisuus ottaa sitä roolia, että huomaa, että tämä tilanne nyt ei sujukaan, niin tekee jotain sen eteen, että on vaikka chatissa hirveästi tekstiä, koostaa, lukee viestejä ääneen, jolloin on toinenlainen kommunikoinnin keino käytössä, tai sitten visuaalistaa sitä puhuttua ja kirjoitettua sisältöä jollain tavalla. Me mietittiin 2 tämmöistä konkreettista pohdittavaa keissiä, jossa meidän molempien näkökulmat yhdistettiin siihen, että miten etänä tapahtuvassa vuorovaikutustilanteessa me voitaisiin, minkälaisissa asioissa niin konkreettisesti tulee tällaisia tilanteita, jossa on hyvä pohtia, että onko tällaiset aika kommunikoinnin perusasiat, niin tukeeko ne sitä kaikkien yhdenvertaista osallistumista ja onko kaikilla hyvä olla siinä tilanteessa. Se itse asiassa nousi ensimmäisessä webinaarissa tämä chatin käyttö verkkokohtaamisissa. Chat toimii usein semmoisena rinnakkaiskeskustelun vilkkaana areenana, ja se voi täydentää sitä tässä videovälitteisesti tapahtuvaa vuorovaikutusta, ja se voi olla tosi luonteva ja monelle helppo tapa kirjoittaa sinne ne ajatukset sen sijaan, että ottaa just tämmöisen visuaalisen tai puheella tai viittoen tapahtuva kanavan käyttöön, jolloin on niin kuin kaikkien esillä sillä lailla. Eli se voi olla todella niin kuin hyvä
että sitä chattia käytetään. Mutta sitten toisaalta meillä tuli mieleen, että on niitä miinuksiakin siinä, koska chattiin kirjoittaminen, niin se vaatii hyvin monenlaista kirjoittamisen ja lukemisen osaamista. Ja te tiedätte, että kirjoittamiseen ja niin kun kielitaitoihin liittyy monenlaista epävarmuutta, niin se voi estää sitten sinne osallistumista. Voi tulla tosi epävarma olo. Toinen, että kun on 2 tämmöistä osallistumisen paikkaa, eli vaikka yhtä aikaa keskustellaan videovälitteisesti ja chatissa hurjan tiukka keskustelu, niin voi olla, että tuntee ulkopuolisuutta sitten siinä sen takia, että moni ajo ei onnistu, kun siellä käy ja tuntuu ikävältä, että siellä on semmoinen metakeskustelu meneillään. Ja sitten Susi jatkaa tästä. Joo, laitan kamerani päälle ja tulen puhumaan kameran päällä pitämisestä. Eli me keskusteltiin just noista esimerkkeistä. Me mietittiin sitä, että onko hyvä pitää kameraa päällä vai pois. Me ajateltiin sitä, että meillä on erilaisia visuaalisia, kehollisia vuorovaikutusresursseja, ja monesti ihmiset kokee, että jos me keskustellaan jostain asiasta, niin olisi mukava nähdä toinen, koska jos ei olla samassa tilassa, vaan olla verkkotilassa, jossa me ei pystytä aistimaan kehollisesti toisiamme, niin moni ihminen kokee, että kameran päällä ollessa saa paremmin vihjeä siitä, että minkälaisia tunteita ja ilmeitä ja eleitä on. Mutta sitten toisaalta se voi olla hankalaa, koska täällä esimerkiksi mun taustalla tai muidenkin taustalla voi näkyä henkilökohtaista tilaa. Ja sitten se vähän on erilaista eri ihmisillä, että minkä verran haluaa itsestään jakaa, vaikka näkyy kotitaustalla vai työpaikka vai mikä. Ja osalla voi olla esimerkiksi sosiaalisiin tilanteisiin tai näkyvillä olemiseen liittyviä vaikka ahdistuksia, jotka tuo mukanaan sen, että mieluummin olisi itse asiassa kamera kiinni ja puhuisi vaikka äänellä tai kirjoittamalla, mutta ei haluaisi tulla näkyväksi siinä kamerassa. Eli sitä kannattaa myös miettiä ja vaikka sanottaa, kun järjestää jotain tapahtumaa, että nyt täällä tehdään näin. Esimerkiksi tämän seminaarin alussa me puhuttiin, että täällä voidaan pitää kameroita kiinni ja silloin ihmisten ei tarvitse arvailla sitä, että mikähän täällä on se sääntö, että mitä pidetään kohteliaana. Joo. Eli chatti ja kamera on sellaisia asioita, mitkä kannattaa mieluummin miettiä etukäteen ja sitten viestiä ihmisille siitä, että mikä se käytäntö just täällä on. Mennään seuraavaan diaan. Meillä on vielä 2 tämmöistä summa summarum diaa. Tämä on numero 1. Ja näihin me laitettiin lyhyesti asioita, mitä ollaan tässä seminaarissa puhuttu. Ensinnäkin se, että yleisesti kohderyhmän miettiminen on yhdenvertaisuuden perusta. Kun me mietitään, että nyt me käydään suunnittelemaan tiloja tai toimintaa, kenelle me halutaan, että nämä on helppoja osallistua. Ja osallistumiseen liittyy erilaisia tarpeita, joista osa on yleisiä, vaikka se reilu puhetilan jakaminen tai tieto aikataulusta on hyvin yleisiä. Ja sitten erityisiä tarpeita, tulkkaus, rasistisiin vitseihin puuttuminen, joku muu. Ja voi olla 2 tason pelisääntöjä, sellaisia mitä järjestäjä linjaa, että minä järjestän tämän tapahtuman ja haluan, että täällä on tällaista. Ja sitten vielä niitä osallistavasti tehtyjä, mitä juuri me tarvitsemme, minkä kautta me motivoidutaan pitämään huolta tästä meidän yhteisestä tilasta. Ja summa summarum 2. Jos tehdään turvallisemman tilan sääntöjä, niin älä copypastaa, vaan mieti mikä meille sopii. Tässä puhun turvallisemman tilan säännöistä, voi olla joku muunkin pelisääntö ihan kontekstista riippuen. Ja tarpeiden kysymistä voi tehdä etukäteen, esimerkiksi ilmoittautumisen yhteydessä. Jos on jotain semmoisia asioita, mitä olisi hyvä
järjestäjän tietää ennen kuin ihmiset tulee paikalle, niin pitää olla joku kanava, millä ne saa sanottua. Ja erityisesti kun puhutaan kohtaamisesta verkkoympäristöissä, niin olisi hyvä selvittää toiveet kameran ja chatin käytön suhteen ja viestiä selkeästi vuorovaikutuksen tavoista sekä siitä, että miten täällä käytetään kameraa tai chatteja ja tällaisista vuorovaikutuksen tavoista viestiminen, mutta myös sen sanoittaminen ja artikuloiminen, että mitä minä tässä teen. Ja yhteisen vuorovaikutustilan luominen ja puhetilan jakautuminen, se voi olla sekä sellaista, mitä mietitään etukäteen, mikä on ikään kuin sellaista rakenteellista miettimistä, mutta myös oman itsen toimintatapojen suhteuttamista siihen, että ketä milloinkin on läsnä. Eli se rakentuu myös niissä yksittäisissä vuorovaikutustilanteissa.